Nico Rosberg-Williamsille silloin mestaruusvuonna. Joo, ei varmaan näin pääse käymään. Tai mistä sen tietää, mitä paikkoja tuossa aukeaa, mutta eikö ne nyt aika paljon ole kiinni jo kaikki? No kyllä ne alkaa sillä tavalla olla, että et toki tietysti rahalla joo, sinne Spikerille siellä on ne kaksi paikkaa tyhjänä, mutta... Joo, mutta ei se McLaren kanssa mene ihan samalle viivalle. Ei se mene samalle viivalle, ei. Ja Luca Filippi, supernova puski, jonka tallikaveri on Mike Conway, viime vuoden brittien F3-sarjan mestari, mutta ei ole Mike Conwayn kausi. Se on ollut todella takkuista ja tälläkin hetkellä.